Nyt lähdetään ottaa koronarokotus. Se tässä ehkä eniten ihmetyttää, että miten meikäläisen kaltainen junnu saa jo koronarokotteen. Mutta toisaalta Sekkasen just niin on sama ikäinen kuin Ricky Martin. Se on jotenkin aika jännää. Kaikkia sitä kehuu ja kaikki postaa sit sinne someen kuvan siitä, että on saanut sen rokotuksen. Se on tän hetken keski-ikäisyyden merkki. Yksi tämmönen aika varmasti hyvä juttu, mikä näistä rokotuksista seuraa, on, että nämä koronanyrkittäjäsedät niin ehkä hiljenee, kun ne on saanut itse sen koronarokotteen. Tää kaikki huuto siitä, kun hallitus ei pysty tekemään yhtään mitään ja kaikki on hoidettu huonosti ja tarvitaan koronanyrkki. Mä luulen, että se loppuu siihen piikkiin, kun setä saa piikkiä. Vähän niin kuin meitsi. Ja jotenkin tosi ihanaa oli, että sen korona-aikavarausjärjestelmän nimi oli Vihta ja se rokotus varattiin kansiossa Toivo. Mun rokotuspiste on Pasilas messukeskuksessa. Tosi hyvät opasteet oli saitilla. Pohjoinen sisäänkäynti vaan pitää löytää. Ja niin mä en siellä varmaan kuvaa, mutta mä kerron sitten, että sattuko. No opasteita ainakin riittää. No niin, nyt se tapahtuu sitten. Ei sattunut yhtään. Kiitoksia paljon. Nyt se on sit otettu. Koronarokotus. Ja hirveän kivoja kaikki oli täällä ja kaikki sujui aivan sairaan hyvin. Ainut mistä tuli vähän käsi kipeäksi oli tän 11 kiloa painavan vanviilin kantaminen tuolla sisätiloissa. Muuten kaikki oli ok. Suurkiitos Suomi. Suurkiitos hyvinvointivaltio. Suurkiitos se, että me ollaan tartuntojen määrässä Euroopan kärjessä. Eli meillä on vähiten tartuntoja ja rokotuksetkin sujuu. Hyvä Suomi!